No niin, tervetuloa katsomaan Far Cry 2 pelailua jotain epic failejä. Kyllä tästä luettiin, mistä tämä. Noniin. Tämmöisellä kämäisellä autolla menemään. Kyllä pitäisi jotain tulla. Kyllä. Jotain suuntaan. Mä toivon, että mulla on jotain hyviä aseitkin, et sä. Kato, heti tuli joku hyvä paikka. Kato, 2 murtos, no niin. Heti meni ja sitten alkaa toiminta. Mikäs tämä on? Ilotulitteita pesään. Nyt tuli hienot ilotulitteet. Maista sinäkin. No niin. Siitä sait. Kato vittu tulessaan toi. Vois lähteä vähän haneen. Saatais jonkun auton. Vaikka toi. Kato paskaks meni sekin. No onko se kyllä surullista, että täällä Somaliassa ei ole kovin laadukkaita autoja. Kato joku mun UFO. Mitäs se tekee? Se kyllä jäytti ton. Täytyy kyllä myöntää, että tämä on vähän liian väkivaltaista toimintaa. Perseraiskaus sniperilla. Kato paha reikä tuli oikein. Mennään vähän etsimään jotain jännempää toimintaa heti kaupunkisiin. Sitten jatkuu täällä jotain somalialaisia terroristeja. Kato, väisti. On siinäkin ihan hyvä. No se kuoli siihen. Sun kaveri tuli auttamaan. Kaveria ei jätetä tietenkään yksin. Kyllä me sen ymmärrämme, mutta joskus se on vähän tyhmää. Niin kuin sinultakin. Mitäs vittu sinä teet siinä? Kato, ketään ei saa jättää ketumaan siksi. No onhan se ihan hyvä. No jätetään raiskaus myöhemmäksi. Lähdetään vähän tutkimaan paikkoja. Onko täälläkin jotain ihmeellistä? No kiva, ei pääse edes sisään. Kato, on niillä hieno sänky. Paskasta paikkaa. Joo, ja se meni paskaksi. Mä sanoin, että se meni paskaksi. No niin, nyt se meni. Siellä on taas joku paikka. Kato, tyhjä. No mitäs järkeä silläkin on? Kato, siellä on kauris. Kato, väisti joo. Et väistä! Ja sitten uimassa taas. No se nyt on väärä. Mä en tyhmää mennä uimaan, mutta on täällä kyllä niin. Mitäs terroristeja sieltä tulee? Haista, paska. Mä otan tästä sniperin. Annan teille opetuksen. Kannata olla veneen kyydissä. Ottakaakin opiksenne siitä. Näkyykös täältä pitää kiinnostavaa? No vittu, ei oo ketään. Sit veneellä eteenpäin. Kato, onhan siellä joku Mitä ei kiinnosta tippaakaan. Mitä sä Forever Alone teet siellä kyydissä? Joo, me ymmärrämme. Kato, siinä on ilotulitteita. Joo, on. On kyllä. Mitä helvettiä? Noin. Oletteko vähän kännissä? Käytte minua päin. Pumpkaa. No niin, räjähti. Ei. On se kyllä epin. Nyt tämän tuolla lailla.
Eipä tässä muuta. Mitäs vitsiä? Mitä siansaksaa sinä puhut? Taltu. Ja kato. Siinä on tämän somalialaisten televisio. On kyllä paska. Vaihdetaan kanavaa, haluan katsoa Simpsoneita. No vittu ei sitten. Paskaksi menee muutenkin. Muutenkin on ihan paska. Nyt se on vielä hienompi. Tämmönen aika larkasettavää. No aika pelottava viidakko, mutta näin päin. Kaktus! Ja mikäs se tässä? Joku kaupunki vähän poroksi palannut on se. Vaikka ei täällä nyt poroja olekaan. Mitäs helvetti, eikös täällä ole ihmisiä? Minä kyllä edeltän teidät tällä ihmeellisellä ilotulitteella. Mitä? Vois vähän ammuskella näitä lintuja tuolta. Kohta kulutaan tätä sijaan Saksaa, joka ei ole mitäs vitsi. Ensimmäinen joka uskalsi näyttää naamansa. No kato väisti. Niin sinäkin katosit. Kuole nytten kun vielä voit. No. Sieltä lisää törttöilijöitä. Kuolkaa. Granaattini ovat voimakkaita. Onne. Okei, saatiin tämmöstä hienoa. Tuli suihkua. Älä tule minun. No tän, kato. Kuollaan kohta. Pitää vähän kaivella sieltä jotain. Ja mitä vitsiä. Eipä me voi kuolla. Enpä voi kuolla. Ei. Hyvin menee. Mä nyt erinomaista työtä, mutta silti jokaisen on joskus kuoltava. Te olitte kyllä niin törppejä, että ei tämä ei voi. Ja sitten kone lakasi ihan kivasti. Sitten taas no menemme yhteen toiseen peliin. Ja sitten pongasin tästä talosta tämmösen pelottavan stalkerin, joka kidnappasi minut tänne. Onhan aika pedofiili, katsokaa hänen silmiä. Ei pitää näitä huoletta, jurustanut sikoja, on se aika väkivaltaista. Vähän huumeita. Ja nyt sinä tyyppi siitä päästä mut läpi. Kato miten sä vieläkin bulkkaat. Vittu somali nyt tässä. Ja sitten parempaa pelailuonnea, koska Mega Forge. Katsotaan mitä pelleilyä täälläkin. Kato siinä. Siinä on laadukas Somalian pussi. On kyllä tilaa. Kato kauris menee siinä menee pari kaurista. Aiottiinpa. Säkin meni sit littänäksi. Nyt suuntaamme paikkaan nimeltä Ironfield ja se näyttää olevan tuolla. Eteenpäin vain. Joku tyyppi. Halo? Onks ketä? No, nyt tulee kyllä vähän. Mitä? Kato. Aina jumiin pitää mennä näiden aseiden, pitää runkata niitä hirveän kauan. Sinä siitä. Eihän tämäkään ole laatuun. Olen vaihtanut Stipaan AK-47. Kato mitä ihmettä. Sinne pari granaattia, niin eikö ne siitä taltu? Kyllä. Mitä te siitä mulkkaatte? Ei ole minun syy, että te olette täällä. Kato, selvis. Vielä. Noniin, headshot. Säkis. Mitäs tästä? Kato, melkein kuoli. Nyt runkata vielä kättä. Kato, meni vähän mun sormipaikalle. On mulla näitä pommejakin vielä. Voimme vähän räjäytellä paikkoja. Tossa on autokin. Ja siinä on teille ilotulitus. No niin,
Se tältä päivältä, se oli aivan hieno ilotulitus. Ja kaikki tyypit on täältä tapettu, kattokaa nyt ihan palaa poruna tämä No kato vittu, malaria. Ja vikapommi. Äkkiä karkuun, siellä on somalialaisia terroristeja, koota pommi räjähtää. No sitten ei. No, mä näin vähän pöllimään vähän muumitikkareita. Sitten olemme menossa yhteen jännään paikkaan. Ja sinne aiomme hiipiä erittäin varovaisesti. Erittäin varovaisesti snipankaan. Vittu, ketä kiinnostaa? Kunnon taltu. Kuole. Oletteko te taas katsomassa tuota tyhmää ohjelmaa? Oletteko noin köyhiä todella? Mitä vitsiä? Ufoja sinne ja kunnon pommi meni. Huumeita lisää. Heroiinia. Heroiini on kuule niin hyvää. Teidänkin pitää kokeilla sitä joka päivä. Smoke weed every day. Mitäs täälläkin? Ikkunoista tuntuu ihan mitäs? Kato, osu päähän ja et kuole. Varmaan osu sun korva irti. No sit sä et kuule tätä. Oot vitu terroristi. Headshot. Kato, luoteivää räiskintään asiaa. Me menemme auton kyytiin ja näin käsitellään räjähteitä. Se laitetaan auton kyytiin niin kuin näin. Sitten räjäytetään se. No, muistakaa, että te saa olla sen alla, muuten saatatte ehkä kuolla. Vitut. Katsokaa, olen ammattilainen tässä. Kerron teille miten puretaan pommeja. Otetaan ne 2 veitsi näin. Sitten hakataan sitä vähän. Ja kuollaan.